olla suosikkilevyjä täällä meillä. Ehdottomat palutaiset Jarrun edestä. Ja viidenneksi paras pallottelija juuri nappasi pallon siinä pojilta ja oli sitä mieltä, että nyt on minun vuoro, eli kyseessä on Veera, mutta päästetään kuitenkin ensiksi Leevi näyttämään oman hauska pallonpalautustyylinsä. Ja koska Veera on nyt sitä mieltä, että Veeran vuoro, niin teillä on jotain pallottelukommia. Veera pitää näistä pallotehtävistä, mutta ei todellakaan ole näissä tänä porukan taitavimpia. Nyt menee tosi hienosti sitten Veeran pallotteluksi. Aplodit, kiitos. Hyvää. Arvoisa yleisö, tätä on nähty. Ehkä ei koskaan, että Veera palloteli kolmella pallolla ja tarttuus ja nopeus. Siirrytään vähän isompiin palloihin, otetaan käyttöön koripallo. Meillä on monia erilaisia tapoja leikkiä koripallolla ja myöskin kuljetustyylejä ja tässä yksi niistä ja leikki. Ja sitten ei muuta kuin matsi käyntiin, eli meillä osataan myös pelata koripalloa. Jarno antaa pojille molemmille oman pallon. Leevi saa tuon mustan pallon, Eetu saa violetin pallon. Kori on altaan toisessa päädystä. Ja nyt jotain kohti pojista saa ja sitten pallon saa kori. Seuraavaksi päästetään delfiinin tehtävään, jonka ne ovat ihan itse keksineet. Niillä oli tuolla altaassa levynä lasten potta. Ja potta pyöri sitten vinhaa vahtia tässä koko vuodossa. Me vaihdettiin potan tilalle esteettisemmän renkaat. Ja tässä se on niin helppoa, että olikin uusi tehtävä päätössä. Thank you.